Hei kaikki! Tänään lähdetään jännittävälle matkalle kondoomien maailmaan. Tiesittekö, että kondomeja on ollut olemassa tosi kauan? Niitä on käytetty tuhansia vuosia. Uskomatonta, eikö? Esi-isistämme tähän päivään asti ihmiset ovat käyttäneet tätä pientä keksintöä. Aivan uskomatonta. Kuvitelkaa maailmaa ilman kondomeja. Ennen ne tehtiin eläinten rakoista ja kalojen uimarakosta. Kuulostaa aika hurjalta vai mitä? Eikä ne tainneet olla kovin mukavia käyttää. Mutta silloin ei ollut muita vaihtoehtoja. Onneksi teknologia on kehittynyt ja muotoilua on paranneltu. Nykyään kondomeilla on tärkeä rooli terveytemme ja vapautemme takaamisessa. Oletteko valmiita? Sukelletaan siis tähän jännittävään kondomien historiaan. Matkataan ajassa taaksepäin, noin 3000 vuoden taakse muinaiseen Egyptiin. Voitteko uskoa, että kondomeja käytettiin jo silloin? Muinaiset egyptiläiset olivat monella tapaa melko edistyksellisiä. Heillä ei ollut kumia, mutta he olivat erittäin kekseliäitä luonnonmateriaalien käytössä. Löydettyjen esineiden perusteella tiedämme, että he käyttivät pellavakangasta ja eläinten virtsarakkoja ensimmäisenä ehkäisyvälineenä. Kuvitelkaa pellavainen suoja jo faaraoiden aikaan. Emme tiedä tarkalleen, miten näitä muinaisia kondomeja käytettiin. Mutta tiedämme, että muinaiset egyptiläiset olivat hyvin tietoisia kehoistaan ja seksuaalisuudestaan. He eivät pelänneet tutkia ja ymmärsivät suojautumisen tärkeyden. On hämmästyttävää, miten asiat, joita pidämme nykyään itsestäänselvyytenä, ovat olleet olemassa jo tuhansia vuosia. Mutta se ei ole vielä koko kondomin tarina. Historioitsijat uskovat, että muinaisessa Egyptissä kondomeja ei käytetty vain nautinnon vuoksi. Niillä oli myös hengellinen puolensa. On todisteita siitä, että kondomeja käytettiin erilaisissa rituaaleissa ja uskomuksissa. Esimerkiksi uskottiin, että kondomia käyttämällä pidettiin pahat henget loitolla ja lisättiin hedelmällisyyttä. Tämä yhteys seksin, ehkäisyn ja uskonnon välillä on seurannut kondomia läpi sen historian. Voidaan sanoa, että suhteemme tähän pieneen esineeseen on aina ollut monimutkainen ja syvällinen. Tämä saa meidät kysymään, mitä salaisuuksia menneisyys vielä kätkee? Emme ehkä koskaan saa vastauksia kaikkiin kysymyksiin, mutta yksi asia on varma. Kondomit ovat olleet osa ihmiskulttuuria jo muinaisista ajoista lähtien. Olette varmasti kuulleet pellavakankaasta ja kalan uimarakosta. Mutta tiesittekö, että muinaiset egyptiläiset saattoivat käyttää niitä ehkäisynä? Ihmiset olivat todella kekseliäitä jo silloin. Voi vain kuvitella, kuinka he muuttivat nuo kalan uimarakot kondomeiksi ja käyttivät niitä. Vaikka se ei ehkä ollutkaan mukavin menetelmä, se osoittaa heidän kekseliäisyytensä ja halunsa pitää itsestään huolta. Mielenkiintoista on, että jotkut historioitsijat uskovat, että muinaisessa Egyptissä kondomeita värjättiin eri väreillä. Näyttää siltä, että muoti on aina ollut tärkeää. On mahdollista, että näitä värikkäitä kondomeita käytettiin sosiaalisen aseman tai tietyn tarkoituksen mukaan. Se osoittaa, että ihmiset löysivät menneisyydessäkin tapoja ilmaista itseään ja yksilöllisyyttään jopa arkipäiväisten asioiden avulla. Rooman valtakunnan luhistumisen jälkeen Eurooppa astui aikakauteen, jota kutsumme keskiajaksi. Se ei ollut varsinaisesti tiedon ja edistyksen kulta-aikaa. Seksi oli kirkon valvoma tabu ja ehkäisy. Sellaista ei ollut olemassa. Joten miten kondomit sopivat tähän kaikkeen? Se on melkoinen mysteeri. Tältä ajanjaksolta on säilynyt hyvin vähän todisteita kondomien käytöstä. Yhteiskunta oli suljettu ja jotkut tutkijat uskovat, että kondomia käytettiin salaaksi osana kansanperinnettä. Toiset taas uskovat, että kondomien käyttö väheni kirkon vallan kasvaessa. Syystä riippumatta näyttää siltä, että kondomit unohtuivat keskiajalla. Mutta älkää huolehtiko, kondomit tekevät paluun. Siirrytäänpä nyt 200 vuotta eteenpäin renessanssiajalle. Eurooppa kukoistaa. Taide, tiede ja kulttuuri ovat täydessä vauhdissa. Mutta Euroopan yllä leijuu synkkä varjo, kuppa. Tämä sukupuolitauti leviää 1500-1600-luvuilla Euroopassa nopeasti, ja se on hirvittävä. Kuppa aiheuttaa haavoja, sokeut, jopa kuoleman. Ihmiset ovat kauhuissaan. He etsivät minkäänlaista suojaa tätä vitsausta vastaan, ja tässä kohtaa kondomi tekee paluun. Kuppaepidemia pakottaa ihmiset etsimään keinoja taudin leviämisen pysäyttämiseksi. Kekseliäät päät alkavat kokeilla erilaisia ennaltaehkäisymenetelmiä. Tämä on Gabriel Fallopius, italialainen anatomian ja kirurgian taitaja. Vuonna 1564 Fallopius julkaisi kirjan, joka muutti kondomin historian ikuisiksi ajoiksi. Hän kuvaili eräänlaista pellavaisesta kankaasta valmistettua suojaa,
jonka tarkoitus oli suojata miehiä kupalta. Fallopiuksen keksintö oli pohjimmiltaan pellavasta tehty kondomi, joka sidottiin nauhalla kiinni. Tehokkuuden lisäämiseksi hän suositteli liottamaan sitä lääketieteellisessä liuoksessa. Vielä nykyäänkin väitellään siitä, keksikö Fallopius pellavakondomin itse asiassa itse. Jotkut historioitsijat uskovat, että vastaavia välineitä käytettiin jo paljon aikaisemmin. Siitä huolimatta Fallopiuksen merkinnät ovat merkittäviä, sillä ne ovat vanhimmat tunnetut kirjalliset todisteet kondomien käytöstä lääketieteessä, erityisesti sukupuolitautien ehkäisyssä. Hänen työnsä auttoi muuttamaan kondomin tabuaiheesta tieteelliseksi ja lääketieteelliseksi aiheeksi. Sana kondomi on ollut olemassa jo pitkään, mutta mistä se oikeastaan tulee? Totuus on, että kukaan ei tiedä sitä varmasti. Se jää historialliseksi mysteeriksi, joka saa tutkijatkin ymmälleen. Tietysti siitä on olemassa monia teorioita. Jotkut uskovat, että se tulee latinan sanasta condus, joka tarkoittaa astiaa. Toiset uskovat, että se tulee Ranskassa sijaitsevan Condaupungin nimestä, jota on lausuttu väärin. Yksi teoria kertoo lääkäristä nimeltä Condom, joka antoi Englannin kuningas Karle Juuselle jonkinlaisen eläisten suolista valmistetun suojan. Olipa alkuperä mikä tahansa, sana kondomi otettiin käyttöön ja se yleistyi. 1600-luvulla siitä tuli tämän ehkäisyvälineen yleinen nimitys. Vaikka renessanssi oli kondomille haastava aika, se oli myös muutoksen aikaa. Pelko kuppasta kohtaan ja sellaisten pioneerien kuin Fallopiuksen ponnistelut tekivät kondomista tärkeän osan tautien vastaisessa taistelussa. Askelta parempaan. 1700-luvulla kondomien tarina sai uuden käänteen, kun eläinten suolista valmistetut kondomit tekivät tuloaan. Kyllä, kuulit oikein. Kondomeja tehtiin eläinten suolista, erityisesti lampaan suolista. Se saattaa kuulostaa oudolta nykyään, mutta usko pois, se oli suuri edistysaskel verrattuna aiemmin käytettyihin kalan uimarakkoihin. Nämä suoliston osista valmistetut kondomit olivat sileämpiä, ohuempia ja joustavampia kuin edeltäjänsä. Kuvittele. Suolet puhdistettiin, venytettiin ja kuivattiin, kunnes ne olivat ohuita kuin pergamentti. Se oli monimutkainen ja aikaa vievä prosessi, jota yleensä tekivät taitavat käsityöläiset. Vaikka ne eivät olleet täydellisiä, suoliston osista valmistetut kondomit tarjosivat enemmän mukavuutta ja suojaa kuin muut sen ajan menetelmät. Mukavuutensa ja tehokkuutensa ansiosta suoliston osista valmistetut kondomit nousivat nopeasti luksustuotteiksi. Yläluokka, korkeat hinnat. Eläimen suolista tehdyistä kondomeista tuli nopeasti suosittuja rikkaiden ja kuuluisten keskuudessa. Aluksi juuri he käyttivät kondomeja. He ymmärsivät niiden tehokkuuden ja olivat valmiita maksamaan niistä korkeaa hintaa. Kuvitelkaa, eläimen suolista tehdyt kondomit olivat tuolloin kuin nykyajan design-käsilaukut tai luksuskellot. Ne olivat statussymboleja, jotka osoittivat rikkautta ja hyvää makua. Luonnollisesti luksustuotteisiin liittyvät aina korkeat hinnat. Eläimen suolista valmistetut kondomit olivat erittäin kalliita, maksaen useamman päiväpalkan tavalliselle työläiselle. Näin ollen ne olivat useimpien ihmisten ulottumattomissa. Perhesuunnittelusta oli tullut luksusta, josta tavalliset ihmiset saattoivat vain haaveilla. Samalla kun eläimen nahasta valmistetut kondomit kasvattivat suosiotaan varakkaiden keskuudessa, ne löysivät tiensä myös yhteiskunnan muihin osiin, joissa maailman vanhin ammatti kukoisti. 1800-luvun suurkaupungeissa, kuten Lontoossa, prostituutio oli laajalle levinnyttä. Prostituoidut olivatkin yksiä ensimmäisistä ja uskollisimmista kondomin käyttäjistä. He olivat tietoisia työhönsä liittyvistä riskeistä ja itsensä suojaamisen tärkeydestä. Vaikka kalliita, eläimen nahasta valmistetut kondomit tarjosivat tärkeää suojaa sukupuolitauteja ja ei-toivottuja raskauksia vastaan. Tänä aikana alkoivat syntyä huorintaloksi kutsutut bordellit. Jotkut näistä paikoista tarjosivat eläimen nahasta valmistettuja kondomeja sekä työntekijöilleen että asiakkailleen, tunnustaen niiden merkityksen tautien leviämisen estämisessä. Kondomien käyttö näissä paikoissa paljastaa tärkeän asian. Jopa sosiaalisen paineen ja lakien kielloista huolimatta, ihmiset löysivät keinoja suojella itseään ja huolehtia seksuaaliterveydestään. 1800-luvun lopulla kondomien maailma muuttui ikuisesti. Kumi saapui ja aloitti vallankumouksen. Kuvittele maailmaa ilman kumihansikkaita, ilmapalloja, jopa ilman kumikondomeja. Nykyään se on vaikea kuvitella, mutta silloin tämä monipuolinen materiaali oli uskomaton keksintö. Ennen kumia kondomeja valmistettiin yleensä eläinten suolistosta, ja rehellisesti sanottuna sillä oli omat heikkoutensa.
Onneksi 1800-luvun puolivälissä amerikkalainen keksijä Charles Goodyear keksi vulkanisointiprosessin. Tässä prosessissa raakakumia lämmitetään ja sekoitetaan rikin kanssa, mikä tekee kumista paljon kestävämpää ja joustavampaa. Tällä keksinnöllä oli monia käyttötarkoituksia, mutta mikä tärkeintä, se muutti kondomien valmistuksen täysin. Lateksi, kumiviikunapuusta saatava maitomainen neste, osoittautui täydelliseksi materiaaliksi kondomien valmistukseen. Kumi on kestävä, joustava, ohut, mutta vahva ja mikä tärkeintä paljon halvempaa valmistaa kuin eläinten nahkaa. Kumin edullisuus oli ratkaisevassa roolissa siinä, että kondomit tulivat saataville paljon laajemmalle ihmisjoukolle. Lateksikondomin keksiminen oli valtava edistysaskel ehkäisyn historiassa. Kondomit eivät olleet enää vain rikkaiden ylellisyystuote. Massatuoto teki niistä edullisia ja kaikkien saatavilla. Kokonaisia tehtaita rakennettiin vain näiden ohuiden lateksituotteiden valmistamista varten. Valmistusprosessi oli melkoisen jännittävä. Nestemäistä lateksia kaadettiin muotteihin ja sitten sitä käsiteltiin korkeassa lämpötilassa ja paineessa lopullisen tuotteen valmistamiseksi. Tämä siirtyminen kondomien tehdasvalmistukseen vaikutti syvästi yhteiskuntaan. Yhtäkkiä sekä köyhillä että rikkailla oli pääsy tehokkaaseen ehkäisymenetelmään. Parempi saatavuus vaikutti merkittävästi moniin elämänalueisiin, kuten perhesuunnitteluun, kansanterveyteen ja jopa seksuaaliseen vapauteen. Lateksikondomi ei ollut vain teknologinen edistysaskel, vaan todellinen yhteiskunnallinen vallankumous. Massatuotanto teki kondomeista kaikkien saatavilla olevia. Ne eivät olleet enää vain rikkaiden etuoikeus. Niitä sai ostettua kaupoista, apteekeista ja jopa tavarataloista, vaikka usein niitä myytiinkin salaa. Jopa niiden ostaminen vaati hienovaraisuutta. Siitä huolimatta kondomit levisivät yhä laajemmalle ja niistä tuli hyväksytympiä. Tämä tapahtui samaan aikaan, kun ihmiset alkoivat puhua avoimemmin perhesuunnittelusta. Lateksikondomin nousu liittyi läheisesti kasvavaan feministiseen liikkeeseen. Naiset taistelivat oikeudesta päättää omasta kehostaan, omasta elämästään. Perhesuunnittelusta tuli heidän vapausta, taistelunsa keskeinen osa. Lateksikondomi, tuo yksinkertainen esine, näytteli tässä muutoksessa ratkaisevaa roolia. Se antoi naisille ja miehille mahdollisuuden valita milloin ja haluavatko he lapsia. Kun miettii, miten pitkän matkan pieni kondomi on kulkenut, se on aika uskomatonta. Ennen kondomeita tehtiin kalan uimarakosta ja eläinten suolista, mutta nyt eletään teknologian ja modernien materiaalien aikaa. Eipä ole enää paksuja ja helposti repeäviä kondomeita. Nykyään ne ovat ohuita, kestäviä. Kondomeita on vaikka minkälaisia, erikokoisia, muotoisia ja tyyppisiä. Jokaiselle löytyy varmasti sopiva. Jokainen kondomi käy läpi tiukat laatu- ja turvallisuustarkastukset. Vaikka paljon on muuttunut, yksi asia on nyt samana: kondomin tärkein tehtävä. Tiesitkö, että kondomit eivät ole vain ehkäisyväline? Ne ovat seksuaalisen vapauden, vastuullisuuden ja vahvuuden symboli. Niiden käyttö on viisas päätös, tapa pitää huolta omasta kehosta ja seksuaaliterveydestä. Kondomit ovat osa erittäin tärkeästä keskustelusta. Ne antavat meille mahdollisuuden nauttia seksistä vaarantamatta terveyttämme ja tulevaisuuttamme. Se on merkki kunnioituksesta itseään ja kumppania kohtaan. Oletteko koskaan miettineet, miltä tulevaisuuden kondomit näyttävät? Taaksepäin katsoessa on selvää, että kondomit ovat kehittyneet ja muuttuneet uskomattoman paljon. Tutkijat tekevät väsymättä töitä uusien materiaalien ja menetelmien tutkimiseksi ja löytämiseksi kondomien parantamiseksi. Kuvitelkaa kondomia, joka on valmistettu superohuesta, äärimmäisen mukavasta materiaalista, tai jopa kondomia, joka pystyy havaitsemaan sukupuolitauteja. Eikö olisikin hienoa? Biohajoavat kondomit tai itsevoitelevat kondomit tarjoaisivat käyttäjille myös paljon mukavuutta. Mutta kondomien tulevaisuus ei riipu pelkästään teknologiasta, vaan myös yhteiskunnan tietoisuudesta ja koulutuksesta. Meidän on luotava avoin yhteiskunta, jossa ihmiset voivat puhua vapaasti turvaseksistä ja ehkäisystä, jotta kaikilla olisi pääsy oikeaan tietoon. Kondomeilla on ollut tärkeä rooli ihmisten seksuaalielämässä jo pitkään, ja niillä on varmasti tärkeä rooli myös tulevaisuudessa. Kondomit ovat osoitus jatkuvasta inhimillisestä edistyksestä, pyrkimyksestämme löytää ja luoda parempaa, terveellisempää, onnellisempaa ja turvallisempaa elämää. Niilinjoelta nykyaikaiseen makuuhuoneeseen kondomin taival on todella uskomaton.
Se on tarina ihmiskunnan kekseliäisyydestä, ikuisesta ilon etsinnästä ja sitkeydestämme suojella itseämme ja rakastamiamme. On aika jättää kalan uimarakot menneisyyteen, eikö vain? Ei enää eläinten suolia. Yksinkertaisista suojuksista kondomi on muuttunut seksuaalisen vapautumisen symboliksi ja kansanterveyden kulmakiveksi. Joten kun seuraavan kerran näet kondomin, pysähdy hetkeksi ja mieti sen pitkää historiaa ja merkitystä. Se on osoitus omistautumisestamme terveellisempään ja onnellisempaan elämään. Muista, tietoisuus seksuaaliterveydestä ja vastuullisista valinnoista on ensiarvoisen tärkeää. Pidetään yhdessä kiinni varmuuden maksimointiperiaatteesta ja opetamme sen myös tuleville sukupolville.